Meidän seurassa on parasta se, että meillä on hyvät valmentajat. Ja kun kaikki kannustaa toisaamme, meillä on täällä hyvä ilmapiiri. Mikä on meidän seurassa mielestänne parasta? Se, että on monta ryhmää ja kaikki ne löytyy ymmärrystä. On monta valmentajaa, jotka on monipuolista. Meidän seurassa on parasta. Hyvät valmentajat, hauska treeni. Hyvät treeniolosuhteet. Mikä meidän seurassa on mielestäsi parasta? Jyrkilässä on hyvä yhteisenki. Kaikki kannustavat toisiaan. Mikä meidän seurassa on mielestäsi parasta? Hyvä yhteisenki. Muiden tsemppaaminen ja kannustaminen.